Kaikissa yrityksissä, kaikissa yksityisissä yrityksissä on joskus myynti- tai sukupolvenvaihdostilanne. Hei, mä olen Jarkko Lahti ja mä toimin K2 Search Oyn toimitusjohtajana. Meille K2 Searchissä yritysten kehittäminen on sydämen asia. Yksi erittäin hyvä työkalu yritysten kehittämisessä on interim management, eli vuokrajohtajuus. Me halutaan edistää tämän mahtavan työkalun käyttöä ja tietoisuutta suomalaisessa yrityskentässä. Sen takia me aloitetaan nyt juttusarja tästä aiheesta. Ensimmäinen juttu koskee sitä, kuinka yritysten toiminta saadaan jatkumaan erilaisissa epäjatkuvuuskohdissa. Suomessa on yli 260 000 osakeyhtiötä. Niistä noin 78 000, iso luku, omistajat ovat yli 55-vuotiaita. Tämä tarkoittaa sitä, että tuhansissa yrityksissä lähitulevaisuudessa tulee eteen epäjatkuvuuskohta, kuinka löytää yritykselle jatkaja. Vaihtoehtojahan tässä on sukupolvenvaihdos perhepiirissä, yrityksen myynti joko henkilökunnalle tai ulkopuoliselle toimijalle tai pahimmassa tapauksessa lopettaminen. Tätä meidän kansantalous ei kestä. Meidän on löydettävä jatkajat terveille yrityksille. Kaikki on ihmisistä kiinni. K2 Searchin vuokrajohtajapalvelu auttaa tässäkin epäjatkuvuuskohdassa. Ensimmäisen juttusarjan aihe, ensimmäisen blogin aihe liittyy tähän. Käy ihmeessä lukemassa se meidän kotisivuilta. Siellä kuulet myös meidän tarinan, kuinka Jorma Minkkisen vuonna 1991 perustamasta People Managementista tuli muutaman mutkan kautta osa ruotsalaista Nasdaq-listattua pörssiyritystä. Toivottavasti viihdyt lukiessa. Kiitos.